Terve taas. Tänään pelaamme Neverostiin. Tässä on nyt tarkoituksena saada 4 leveä tästä videosta. Saattaa mennä vaikka 200 MT:tä tästä. Muistia. Niin. Paljon MT:tä, että tulee joku 30 osaamista, ei ehkä mä muistin ja niin kuin mitään korvaus. Niin, ja pistekee mutta joku hyvä ase, mitä mä käytän nyt testi, kun mä saan ihan 2 leveä päästä tonne. Tuohon järven päästä. Tässä missä on. Tuohon P90 9 leveä. Siis 7 leveä sen saa. Niin, ja voisimme tänään pelata paikkaa. Mä kokeilen haulikkoa. Pieni piste. Atkuuko? Terve taas. Menin maailmaan. No, tämä on vain pistooleilla. Se saattaa olla mulle vähän vaikea, koska tämä on eka kerta, kun mä teen pistoolilla pienen kuoleman. No niin, terve kaikille nyt jatkuu. Joo, niin mun kohdassa ei enää pelaa tätä pistooli. Sitten tykkään. Ja pistäkää meillä aina kommenttia, jos ei näy hyvin. Niin, ja mä sitten kuvaa tietokoneella vaan kännykällä. Mennään pois. Ikinä pelaa tässä. Ei itse. Joten mä käyn tässä nopeasti. Mä ainakin jää tänne, mutta täällä on kyllä niin tahtoa. Eiku oma yhdesti varmaan tässä mapissa ollut joten tilatkaa mut ja niin tässä videossa oli se, että 4 levuksi yritetään mut pistää. 3 leveellä. Tästä tuonne päästä. Ja 1. Täällä on tää rifle. Yes. Tää vielä 13 minuuttia aikaa ja miksi tappa nyt? Joo, yritin olla hiljaa. Hienoa. Niin, mä menin täältä maailmaan, niin täältä on mun mielestä ottaa kaikkia. Joo, kaikkia saa ottaa. Tää on free for all. Ja tähän syntyy aina jonkun viereen. Kato nytkin tästä kun niin tähän. No, siellä oli. Oi, mä tapoin sen yhdestä. Sehän vaan muuten turhaa toisen tämän. No niin, tervetuloa kaikille levikko. Olen syntymässä. Niin, pistäkää kommentteja, jos ei näy hyvin. Se on erityisen tärkeää. Jos ei näy hyvin,
Oho. Oh, mä muistan, että toi alussa ei vielä heti vaan kaikkia pitää ampumaan. Minä pistoolilla. Ja niin siitä, että mä oon alkanut pistää. Joo. No. Tuolla kiitos. Valmistasta tullettiin missään. Niin mä aina tunnen. Mitkää liikkupainoa edetä. Jos te pelaatte Minecraftia ja ekaa kertaa pelaatte tätä, niin muistakaa, että samasta liikutaan kuin Minecraftista. Se on muuten hyvä peli, siitä tulee olemaan videoita. Osuus tästä silleen heittää sen kukkaran silleen, ei kukaan näe. Sitten menis tonne ja... Onks toi se mun? Jos se on mun, niin se on mun. Niin hiljaisesti ja... Ai! Ai ja se oli hyvä. Ei vittu, mä en tarvittanut sitä. Ei, miksi? Äsken se aina kuule yhdestä. Nyt se ei kuole. Joo. Niin. Ja tehkää sitten aina, jos te tahotte, tulee hyvä sille tuosta kreati. Tuosta. Snati. Kreati ruu. Ja sitten siinä on Free For All, voitte pistää Team Deathmatch ja Alveampon sekä kaikki. Tästä voitte pistää Knifella, puukolla, pistoolilla, konekiväärillä, sniperilla ja sitten kaikilla. Ja Playersin max voi olla 16 ja Killsin max voi olla 200. Ja pingi kannattaa pistää aina maxi 300, koska tulee enemmän pelaajia. Mutta sit jos on teillä kun sanotiin vaikka mistä 1500. Ja taimi maxi kannattaa aina pistää. Ja mä pistän vaikka templiksi nyt 30 minuuttia ja aletaan pelaamaan. No joo, niin Team 1 ja heti tulee joku pelaaja. Jaa, tässä on työ. Heti on tuota. Ja varmaan kuka se mua kutsuu. Kuka sinua
Tässä on tämmönen kommentti tähän, niin jos tuutte ja olette tällä puolella, niin aina, katsotaan tässä on tää sinkimintaloja ja niin tästä raosta aina näkee tohua. Siitä mä annan tosta, jos tossa on joku, niin tsin! Mä annan kaikki tästä. Sitten ei uoraka, että jotkut aina ui, tot tulee. Aina kattokaa siitä. Jos haluatte, että tuolta ei tule ketään, mä katon aina yleensä tästä. Niin tuosta mun näkki, jos tosta tulee heti tänne. Näin. Sitten jos tulee, niin on. Se on siinä. Tuosta vähän näin, että nyt tehdään näin alas. Nyt vähän ylemmäs pistetään. Näette hyvin. No niin, nyt päästiin sitä asiaan. Päästiin pois vastustajan puolelle. Ja täältä sitten, jos nyt mä vaan hiitin. Ei saa. Joo, mutta nyt näette minkä näköinen mä oon. Joo. Ja se on moro.